Joo, eli ollaan tässä pyykin tota vastaanotossa. Tässä näkyy nämä meidän päiväkodit, jotka on tällä hetkellä meidän asiakkaita. Eli tässä kun pyykki tulee, me punnitaan se tässä näin. Tässä on vaaka. Sitten on taskulaskin, kun tarvii laskea yhteen noita pyykin määrää, mikä tähän tulee. Tässä me seuraavaksi toimenpide, että me merkataan tämä meidän pyykki. Tässä on kuuma merkkauslaitteella, että siihen laitetaan aina mistä päiväkodista kukin lakana tai on tullut. 4 kuljetta. No ja sitten tässä meidän varsinainen pesulapuoli. Tässä meillä on kaksi tällaista 24 kilosta Miele pesukonetta ja tässä yksi tällainen pienempi 10 kilo apukone, millä sitten pestään nämä varsinaisen pyykkiä. Sitten kun ollaan pestytään, niin tässä meillä on kaksi tällaista 25 kilo kuivausrumpua, millä sitten taas kuivataan tämä pyykki. Sitten kun ollaan kuivattu tästä näin, niin siirretään tänne. Ja tässä taas sitten mankeloidaan tää meidän pyykki.